What's up? Huh? My god, I get panic rock. My god. My god, the voices. Sounds in your head. Oli ihan tarkoitus vetää tää eilen läpi, mutta ensin mut vei Zelda ja sit mut vei uni. Ei harmaitakaan avistustakaan missä vaiheessa taju lähti niin sanotusti tai uni tuli tai vastaavaa. Satana. Tämäkin vielä. Uni vei. Ei tullut striimottua. Heräsin aamulla 7:00. Silleen, ups. Minä vahingossa nukuin koko striimin yli, mutta striimin yli on vähän päälle, mutta it's fine. Nyt me ollaan täällä. Nyt me voidaan vetää Nio läpi. Mä pääsen keskittymään. Jep, piti olla striimiä eilen, mutta kun mä nukahdin, ding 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 ding. Ja mun on pakko saada vedettyä tän, no ei mun ole mikään pakko. Mä haluan vetää tän Nion läpi tässä viikonlopun aikana, että mun on sitten ensi viikolla aloittaa uuden. The Demon King revealed. Kelias resurrected the Lord Oda Nobunaga, the Demon King of a new world of ceaseless strife and warfare. It's time to settle things with Kelly once and for all. For our sake and the sake of everyone you've met since your arrival. Since your arrival. No saa puhua edes. Azuchi Castle, originally burnt down in 1585, has been reconstructed at Lake Biwa. At the top of this enormous castle awaits an evil alchemist and a resurrected god of war. No hei, Patrick. That switch. That switch ranka. Aivan turha kapistus. Tai on melkein turha kapistus, mutta se on aivan turha kapistus, mutta enimmäkseen turha kapistus. Nyt toivotaan, että mä saan vielä pelata Nioh, koska nyt niinku nappulot on mennyt ihan, mulla on ihan Zelda-nappulot päässä. Niihinkin meni ihan helvetin kauan aikaa tottuun, mutta kyllä se toimii, sit kun sen saa päänsä vaan takaraivoissa. Aha. Toi on osa sitä yhtä palapeliä. Jos sä haluat pelata eri tavalla sitä palapeliä. Hattorki on täysillä messissä, kun sillä on toi maski. Okatsu oli jo valmis avautumaan, mutta Hanzo blokkasi sen selkeästi. アンジンを追うのじゃ。は。怪しき力で太平の世になろうと、それが知れては人の世は続かぬ。霊石を使い、再び大乱が起きぬとも限らん。太平がため、闇に去ねばならんのだ。必ず。 임마르트 미터 타르코이던. 와카토오로나. 허. 가나라즈야. Every gaijin must go. 고래가 레이세키의 힘. 무칸 루키엔 윌리엄.
Kaikki on nyt, mun päässä on kaikki ihan väärin. Tää kääntää kameraakin paljon nopeampaa kuin Breath of the Wildissa. Targetingi tulee eri nappulasta kuin Breath of the Wildissa. Jouskari on eri hommassa kuin Breath of the Wildissa. Kaikki on enemmän tai vähemmän eri lailla kuin Breath of the Wildissa. Onneksi nää on täällä backgammas moodissa, kun muuten kävis hassusti. Feels bad. Ei sillä vielä oo mitään Pokemonia. Mä veikkaisin, että jos Nintendo ei taas vaihteeksi jostain kumman syystä ihan täysin tutkalla, niin ne hommaa kyllä Switchille jonkun sortin Pokemoni. Plans. Tällä hetkellä Switchille ei ole kyllä paljon juuri mitään, mutta ei kyllä tarvikkaa, koska se on Zelda. And it's good! Double trouble. Triple trouble. Tippuksena nyt vittu molemmat siellä. Se olisi kyllä erittäin looginen ratkaisu tehdä jonkun sortin pop. Jumalauta, tästä tuli vielä perästä. Mika, keskity pelaamaan, sä oot muutenkin ihan tarpeeksi pitun hukassa nyt tästä näin. Tuli aikaa lukea chattia samaan aikaan. Hyvä, että sä vaan hypit tasajalkaa siihen sen rinnan päälle. Voinut koittaakin tehdä jotain. Ne kaikki taisi kuolla, niin... That's fun. Häviön kautta voittoon, siis toisin sanoen.
Se on kyllä itse asiassa huomattavasti synkempi. Periaatteessa vaihdi kuin mitä Scoopi voisi kuvitella heti alkuun. Siinä on vähän kans semmoista niinku pientä Dark Souls-maisuutta havaittavissa kans. Asioita, mitä sä et välttämättä aina yhdistä Zeldoihin, mutta... It has it. Peace out! Tää on se vaan niinku... En mä sitä niinku tältä pelaamiselta, mutta sanoisin, mä olisin varmaan joku 12-13 tuntia, kun mä oon pelannut sitä nyt tähän hätään, niin on se ehkä paras Zelda tähän mennessä niinku. It just might be. Ei se välttämättä mikään Jeesus-peli on, mutta paras Zeldakin on aikamoinen suoritus kyllä. Joo, en mä nyt välttämättä se mitä mä oon kattelun noista eri versioista, niin en mä usko, että sä tulet hirveesti häviämään mitään, jos sä hommaat sen Wii U-version siitä. Se on alun perin tehty Wii Ulle niinku suurimmaksi osaksi, sit vasta loppupeleissä käännetty Switchille, niin Switchillä on ainakin siinä Docked modissa tulee semmosia jatkuvia frame droppeja. Ei tuolla saa olla iframeja. Mä oikeesti haluun nähdä, miten sä pelaat. Tai ainakin sä meinaat pelaa Ultra Street Fighter 2 niillä helvetin Joy-koneilla. No ihan käsittämättömän pienet. Podium, mun piti vetää 16. No, oot sä Jarno siis pelannut sitä? Yleinen keskiarvo on 98/100 niinku. Metacritic sun muut, mutta... What's in here? Tää tulee varmaan olla taas tosi vaikee, kun mulla on ne kaks PCT-kää tossa messissä. No healing for you. Tärkein uudistus sieltä on Link pystyy hyppäämään nappia painamalla. Linko saa myös kiivetä. Fucking sick.
Ja jääkö sen tuijottamaan kuumottamaan mua? Please. Please don't. Kaiken järjen mukaan tämä pitäisi olla aika lopussa tätä näin. Tullaan kuitenkin niinku ihan pahista menossa hakemaan tuolta. Tavoite on vetää se tänään läpi, jos ei tänään, niin huomenna vähintään. I has new shit to stream. En oo maistanut Switchin pelikortteja. Kukaan ei oo maksanut mulle vielä siitä. Sanoin, että jos joku maksaa, laittaa mun PayPaltille euron. Voi jumalauta. Tämmönen täällä. Katso. No, se onkin teleporttas takaisin. Tenguskam. What's in here? Probably. Tää on varmaan yksi shortcutti, minkä saa avattua tuolta. Tää on varmaan joku Raven Tengu, minkä saa avattua tuolta. Varmaan toinen revetenku, minkä saa avattua tuolta. Aikamoisia lopuneja manööverejä kyllä vedetään, kun tää tunkee näitä vihollisia täältä ihan niinku huolella. Ei tommosia määriä noin vihollisia saa tulla, ellei tää rupee olemaan oikeesti lopussa. Ei oo reilu. God damn it. Edelleen vihaan noit tengui. Niitä tulee joku 100 samaan aikaan.
Miksi olisin... Niin, mä... Taas on painanut Zelda-nappeja, ja sitä ihmettelin, mikä tekee, ne ei toimi. No shit. Come on! Jesus! Kattokaa nyt tätä vittu. Anzo! Doko! Se on niin hyvin maastoton jonnekin, että mä en muuta kuin kuule. Tippus tonne alas. Sure did. Taskatta, William. It's a secret to everybody. Mennään sanoa everyone ja everybody samaan aikaan. Siitä tuli everybody. It's a secret to everybody. Tuolta ei pääse mihinkään. Tosta pääsen sitten ilmeisesti hyppimään jonnekin. Mä oikein katsoin shortcuttia okei jostain tuolta. Eikö tää vaan niin? Tää menee vaan eteen. Platforming. Että se hyppäisi alas sieltä. Oh no! Oh no! Oh no! Tommonen pieni pallien korkunen portti estää Williamin etenemisen totaalisesti. Tästä ei sitten mennä. Ei mennä tästäkään.
Kela on nyt vittu. Linkkikin voisi hypätä tosta yli. Linkkikin voisi hypätä tosta yli. Vai niin. Olisiko vaikka Raven Tengua? Nää on easy peasy verrattuna Raven Tenguun. Tässä on tommonen puu, mikä pitää kaataa. Ei kun ei. Ops. Puu shortcut for the win. Jos se antaa mulle shortcutin, niin se ei todennäköisesti tuo antaa mulle shrinea. What is this bullshit? No shit. Pokat on selkeästi tämän tiimin kapteen obvious. Toivottavasti mä juoksen tänne umpivyöön, nyt mä oon vähän poistanut. Kaikkien lempparit tuli taas paikalle. Fuck off! Seriously. Sniikkailee siellä.
Oh, for fuck's sake. Sehän nyt riitä jo oikeesti. Ei, ei ne riitä. Kyllä, siellä on kytkin ja on hyllyssä. Switch on. What the fuck just happened? Bye. Tuo on hauska, sanon, kun se toimii. Hyvä jätkät. Hyvä gangbang päällä. Sitten kelasin, että nyt olisi alle ampuu mut alas tuossa puulta. Pitäis lämänkin nousta, kun mä saan tän kusarikoman familiarit tappiin. Alkaakohan tää koko karkelo alusta nyt. Jep. Kun noin shurikeen ei tee mitään. Sieltä kaikkien vittu läpi hyppäsit meikäläisen kimppuun. Tiimikaverit tippu. Just in time. Hauskaa.
Get the fuck out of this hellhole. Sillä ei täällä ollut jotain. What's in here? Tää on tää. No tämä sitten täällä on semmattu joku korama. Nyp. Ei sit saatana. Bitch, I gotta go! Oh no! Mitä mä nyt teen ilman mun apujoukkoja? I'm gonna get toasted. Fuck. I never asked for this. Ihan hyvin tuli tota XP tossa niinku matkalla. Yli miljoona XP:ä tuolta reissulta. Tässä varmaan tosta on minäkin nostaa 16. Kaikki noin pitäisi varmaan nostaa 16. 16 näyttää olevan se medium settien requisition. Jos mä teoriassa ehkä jossain vaiheessa haluan siirtyä laiteesta mediumiin, niin aika moni niistä vaatii minimissään ton 16. Vetään 16. Vetään kuule 16. Tyylikäs rolli. Äiti sulle se hyppää. Mitäs muuta kaikkea kivaa täältä löytyy? Niin joo, nyt on yhtäkkiä mulla on niinku helvetin monta eri objektiivia tossa. What? Why? Do not want any of this. Se on ollut täysi idiootti, mutta ei se tullutkaan. Jaas, mennään sitten vaikka täältä.
samapa tuo. What's in ja fail to death. GG. Tää sais olla. Onryoki, hää. Kattois vaan. Rimatsi Onryokin kanssa. Ei edelleenkään kannata tehdä noin. Et saa mikään oppinut mitään siitä ensimmäisestä kerrasta. Se menee hakee sen bossa ja se tekee noin. Oho, olipa se nopeasti ylhäällä. Oho! Wow, ei se ennen heittänyt niitä noin. Kyllä se yleensä se otti ne ihan siitä maasta ja sit niinku erikseen ja sitten Sit se vaan kääntyi ja viskaan saman tien. Kaikki mun ajatukset on ihan päin vittuun. Great. Onryoki. Mä ajattelin, että mä enää ikinä joudun tappelemaan sitä palloversioon vastaan tosta noin. Nythän niitä on tullut vaan pelkästään niitä pallottomia versioita tosta Onryokista. Old friends, new moves. Se pitäis tunnaantua. Niinku noin. Noin sen piti heittää niitä palloja nyttenkin. You're too slow. Get fucked. Get fucked on Ryogi. Totta kai mä oon kehittynyt tässä pelin aikana, että tää on tullut kohta niinku mitä... Tää on 15 striimi, eli kohta 30 tuntia tää on tullut pelattuukin, niin... Joo, kyllä mä väittäisin, että niinku... Tässä on tullut jonkun verran kehitystäkin on tapahtunut. Ei pelkästään se, että bossit ois tullut helpommaks, vaan... Come on! Jotain kredittiä sentään. What's in here? Mikäs vanha bossi täällä nyt sit majailee? Oiskohan tuo se jääakka? Ei nue! Tää on jo kolmas kerta.
kolmas kerta noin sanoo. Ai niin se tekee ton. Huono lähestymiskulma. Se tekee kans get the fuck away from me moving. Just toi. That's the get the fuck away from me move. Oh, I missed. Rapadang. Easy peasy. Tuo jotain niinku välibossi seksuaalista energiaa, mikä pitää tuota iso ovea tukossa tuolla, että sinne ei pääse. Crackling with sexual energy. Crackling with Edward Kelly's sexual energy. No. Onpas monitori. Monitori vinossa. Stamina. Toi oli, tuolla oli Nue, tuolla oli Onryoki, niin... Mikäs täällä? Se ei varmaan ketään niitä ihmisvastustajia oo. Ellei sit se on se Vampyr Lady ja Jää Lady ehkä. Vampyr Lady voi olla kiva, mä tapelosta aika pitkään aikaa. Siinä maha, missä painitaan. Jaa! Tää nyt se potkukombo. Tää ei ollu potkukombo. Toikaan ei ollu potkukombo. Tää nyt se potkukomboja. Toikaan ei oo potku... Ai vittu paralaisis. Ihana. Niin joo, mistäs ne mun... Paralaiset charmit nyt sit on. Mitä vittu? En ollut tarpeeksi lähellä, et ois voinut vetää sitä. En ollut tarpeeksi lähellä finishing hittiin. Fuck. You bitch. Tässä taas muistaa väistellä niitä sen paralaisissa hyökkäyksiä. Koska paralaisis is the worst.
Perkele. Ai siihen ei voi vetää vitun finishing hittiä jos... Ilman kas. Sehän selittää... Hali! Otin mä vähän silt pataa. It's fine. Se on vampiirinainen. Vampiirinaisilta on ihan ok ottaa pataa. Se on vähän sama kuin ottaa Stronger Rollsilta pataa, niin se on reilu tappelu missään tapauksessa. Kerta vielä. Tuskin se tota muumin mörkökää on, kun mä näen oikein semmoista aluetta täällä on tosi paljon vettä, niin tää on varmaan sitten jää. Jääakka nyt sitten. Mä näen, toi lyhty näytti ihmiseltä, mutta se olikin lyhty. What the fuck? Ai niin, mä oon unohtanut tänne kokonaan. Tässä piti vaan juosta taakse. Sitten breakdance. You are a disappointment. No. Ei oo yhtä seksikäs Spider Lady kuin Kellogg's Dark Souls 1:ssä. Okei. Tapaan kaikki sun minibossit. Missä sun seksuaalinen energia purkaantuu. Veikkaan että tuolla ylhäällä. It's an elevator. It's a trap. No. No. Traps, my only weakness. Traps and hyper armor, my only weakness.
Parampa. Just in time. I have resurrected the most feared overlord in all Japan. Nobunaga Oda! The flames of war will envelop this country once again! Se näyttää olevan hyvät Flames of Warit jo valmiiksi. Well, fuck. Wow. Mä tiennytkään, että Nobunaga on joku Super Saiyan. Silloin taas tota Hyper Armoria, koska summoni. Oikeesti, Jesus. Päätä sillä Hyper Armor ihan muutakin vaan. Let's see. Ohi. Ei ole. Harmi. Paitsi nyt sillä taas on. Kiitos riittää. Please don't. Oda, please. Väärä vitun nappula. Mikä on noita buffi toki kestää? Ei hirveen kauankaan. Ei se hirveesti auta, jos sillä on tommonen vitu lightning assisti menossa samaan aikaan. Get wrecked by lightning assist. God damn it, Nobunaga. Just in time. Fuck, vittu ei kerkeä tossa aikaisemmin. Ennen kuin se buffaa itseensä, niin ei kerkeä. Etää sitä. Mä en se loppulukkaa yhtään. Jaa. Niinkö päätä? Fuck! Ah!
pitää muistaa, että silloin tuli assisti. What the fuck? Se on jotain miinoja. Nyt se vetää tju. Run for your life, Williams. Tossa ampu vaan niitä jääjuttuja. Ensimmäinen rundi oli data. Vanha kunnon tappelupelisysteemi. Odahan ei muuten komennella. Fuck yeah! この信長の野望道半ばであったが未練なぞない猿も狸もわしの敷いた道を歩んでおる。クールガイ。この信長をただの改まとして蘇らせようなど風流の分からぬ漬物よ。跳ねた首、流れた血も、茶の湯も舞も、混然たる我が姓。ウヌアの神のように復活するも悪うはないが、ひとたび生を受け、滅せぬものの Fool of a samurai. Yeah. You wasted my time. Nobunaga, fuck yeah. Lip. Demon King's Kizenaga. Unikipakusarikama. Parempi versio. Huomattavasti parempi versio tosta. Samurai from Darklands. Onks toi se... That's racist! Toi on se Obsidian... Obsidian setti. Minkä takia ainoan tummahipiäisen samurain setin nimi on Samurai from Darklands? That's racist. That's so racist, Neo. You can't. Huh? Vielä parempi.
Wind. Greater good. Tosi hyvä versio tosta. Nice. Back to the Ninja Gear. National Unity, niin kuin Nobunagan setti. Siitä voi olla montaa mieltä, mutta... Mikä vittuu se keli meni? Come at me, keli. Niinku väärään suuntaan. Meillä on taas Raini, niin piti mennä tänne päin. Sen verran pitää antaa respektiä kelille, että laittaa buffit sen tähän. Totally do. Ei ole sentään mitään hirveen pitkää monologia tarjolla. Siihen ei tarvitse toimia kyllä toi. Valitettavasti mä oon aivan liian nopea sulle. You're too slow. Like a snake. Bonk. I have more than enough amrita. Gimme my sursa. I didn't expect to need to use it here. Wow.
What is this bullshit? Miten sä voit jatkuvasti päästä sen karkuun? You are the worst, William. Godzilla! Spawn siistin päässä olisi resurrectannut Godzilla. What the fuck am I supposed to do? Paskabiimejä. Mulla ei oo nää spell, niit vitu. Jos kerkees päivittää ton vitu, tai käyttää niinku Shinobi-kittiä, niin tämä näyttää ihan siltä, kun tuosta tommonen lenner kaapuus letti tuon oikean puolensa. Kuinka monta vitun päätä sillä oikein on? Windbuffi ei ainakaan tee yhtään mitään. Water tekee sentään vähän. Se on kyllä tosi siistiä, että noin vittu paskapäät ammuskelee täältä kilometrin päästä. Kaikki oli hyvin hallinnassa niin kauan kuin mä luulin, että niitä on vaan kaksi. Sitten yhtäkkiä niitä oli 180. Pitäis mun tappaa keli uudestaan. Hey.
niinku tossa oli tommoset kristallit näköjään tiellä. Mä en huomannut, että se on tommoset kristallit tiellä. Sit vissiin kun mä tapan toisen noista tai jotain muut vastaamaan sit noin. Noin lähtee noin kristallit tosta. Everybody joins the party. Oops. No ihan makeen näköisiä, ei siinä mitään, mut se olisi ikävää tapella näitä kaikkia vastaan samaan aikaan. I have no idea what the fuck just happened. Taas tyyliin nukettaa mut kieltoradalta äsken. Hyvä, tuo targetingi koko ajan ihan väärin. Doesn't help. You're not helping, Neo, you're making it worse. Jaaau! Jesus. Yritäpä tässä nyt väistää näitä kaikkia samaan aikaan. Aha, itse nyt sen lähelle.
What is this bullshit? Ja se strikkukin se. Ei nyt taas otan tosi tyhmää. Lyö sitä kattoa päälläs. Täällä kyllä räiskyy niin paljon seksuaalista energiaa tällä hetkellä, että mennään jotain siistiä. No, tää oli aika siistiä, mutta väärää aikaa. Fuck me. Mä en ymmärrä, minkä takia noin yhtäkkiä päättää heippa tottua kattoo. Ei haittaa. I'll take it. I'll go ahead and take it. Mulla ei enää second lifea enää jäljellä. Saisinko mä täällä jotenkin? Mä oon mitään haju missä vitsis. Saanko mä tolla noin? Scroll it, get. Ensimmäinen kerta koko pelin aikana mä oon käytän tommos sinoviboksia. Näin se on parempi nyt kuin ei milloinkaan. One more time. Eikä. Älä oo mikään vitu Shin Yamata Noro. Täydet HP:t.
You bravely ran away. Get toasted, dummy. Tee jotain. Pam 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 pam. Yeah. Mutta missä on Edward? What is this bullshit? Don't mind if I do. Että nyt sitä vihreätä kamaa rupee satelee sitten. Matchlock damage. Muuten kyllä, mutta mä en halua matchlock damagea. Not interested. Sielläkö se retoria? No. Well played, William. Ei kun well played, Edward, siis. You dumb idiot. Et oo hollow man. Tai oo Kevin Bacon. Mistä vetoo nyt on se? Never mind! Edward Kelly, you will go to Japan. It will be as you command. Jollain pääpahiksella on vielä pääpahiskin. All of this country's amrita are being taken to him.
Tähän näyttää kivalta. Spirit waifu is back. Spirit waifu get. Finally did it. Sure did. The war is over. With a ninja to span now. No. There's still rogues Fu Min Lord Ieyasu home. Ninja will serve as long as darkness exists. What about you? Älä puhu englantia, Hansa. I won't trouble you again. We'll disappear. I have no desire to be killed. Girl, bye. そんなことを言ったか。は。いずれにせよ、お主のおかげで太平の礎を築くことができた。諸将の調略、あやかしの重複、こたびの戦、表裏よりよくぞ支えてくれた。まさか、仁王のごとき働きである。ありがたきお言葉。 安人は死に申した。こたびの戦における異国の者どもの妖しの騒ぎ、そして霊石の存在を知る者ももはやおりませぬ。おかつ、スピラスカイ。これより天下は妖しではなく人のよう。関ヶ原が真実は知さねばなるまいの。安人と申す者、 生きておれば両恩任じようとも思案しておったが、
残念にの。失礼つかまつる。Vitsunarin menee kova. Tuo on kyllä aika muista, ettei ne anna silleen edes chanssiä suorittaa seppukuvaa. Pää vaan irti. Welp! Sitä saa mitä tilaa. Yay! Guess who's back? Semmosta. Ihan jepa, ihan jepa. Täällä on välttämättä mikään kuuhun mennä, mutta... What is this music? I rush to get through my day. Kiitos tästä. Tää tulee aiheuttaa niin paljon YouTube copyright claimeita ja biisisaloja. Fuck! Mietäkin kaikkien pitää laittaa aina näiden pelien satana lopputekstejä, joku tämmönen biisi, mikä aiheuttaa kaiken maailman alerttien paukkumista YouTubessa. Perkele. What? Vielä olisi yksi kenttä. Nani. Dreaming is all that I've got. So I fall asleep, knowing I'll dream, dream, dream of you. With eyes wide open, I'm still hoping that I'll wake to find out that my dream has finally come true. Dream my dream. Ora Nobunaga Kouji Busama. Okay then. En mäkään ihan oottanut tätä biisiä kyllä. Tää on ilmeisesti tää Dream of You, mut vitun Sony Music Publishing, perkele, tää niin paukuttaa copyright claimeja. Fuck. Sonylla on vähän paha tapa
pitää niitä YouTube-nöyriä tai YouTube-köysiä aika tiukassa. I cry every time. Oikeesti rupee itkettä. Ei tän biisin takia. Run, Korn! Sony Interactive Entertainment Worldwide Studios Senior Vice President Shuhei Yoshida. Shuhorn Yoshida. Tässä kaivaa switchi tosta silleen pelta cheltaa samaan aikaan, kun nää kreditit menee. Sure, why not? Kaiuttimet tippu, kuulokkeet tippu. Mah Cheldas sekoittaa näköjään totaalisesti white balancein tossa kamerassa. Sataa just nyt siitä hirveästi näin, mutta ja green screen koittaa poistaa sitä strategisesti. Sehän se on. It's real. Mä haluun nähdä, Fraio, miten sä pelaat Street Fighter 2 tällä. Hadouken. All my Hadoukens. Vai että vielä yksi kenttä, mitä helvettiä? What is this bullshit? Viisi ei ainakaan muuttunut kartalla. At last I have defeated Kelly and taken back Serge. However, there is still something I must do. Well, fuck. The Queen's Eyes. Fuck my life. Seriously, fuck my life. Mitä mä oon tehnyt ansaitakseni tän oikeesti? Mä ajattelin, että se loppuu.
I thought we were done with you! Ekas mun pitää refashionoida kaikki. Nyt se mun tarvii refashionoida muuta kuin toi. Frontline Armor L. Ja Jooskari ja pyssy pitää refashionoida, koska ne näyttää tyhmältä. You look dumb siis. You must be le- what? Se. Sure, why not? Mä olin oikeesti ihan henkisesti valmistautunut, että tää loppui nyt jo. No onks tää seuraava nyt sit viimeinen? Seuraava on ihan aikuista oikeesti viimeinen. Mä voisin vetää uuden nauhoituksen ihan vittuulakseen. Tää on mennyt tunti 52 minuuttia tähän kuitenkin, että YouTube-katselijoille häviää systeemit ja striimikatselijoille ei tapahdu yhtään mitään, mutta striimikatselijat joutuu venaa hetken, että laadaan uusi nautus päälle. Bye!